Pyytäisin nyt jokaista teitä kertomaan omasta roolihahmostaan hieman. No, jos otetaan ihan niin kuin fyysiset ominaisuudet huomioon, niin mähän olen tasan yhden sukupolven liian vanha tähän rooliin. Että se on niin kuin se ensimmäinen juttu, että mun lapsenlapset on nyt siinä iässä, mistä tässä puhutaan tässä jutussa. Mutta sehän on kuitenkin siis sillä tavalla tuttua, että itsellä on 3 tytärtä. Ei ole 5 päästy, mutta 3 on päästy. Ja ne, niin kuin ne vanhemman huolet siitä seuraavan sukupolven hyvinvoinnista ja menestymisestä ja pärjäämisestä elämässä, niin kyllä ne on samanlaisia, vaikka ne on, mittakaava saattaa olla vähän toinen, mutta periaatteessa niin kuin ne ajatukset, mitä tässä pitäisi pystyä näyttämään ja kuljettamaan, ne on tuttuja. Terve vaan. Mä esitän tässä Havaa, joka on ton Teevien 3. vanhin tytär ja joka myös aiheuttaa huolta ja päänvaivaa muun muassa karkaamalla olosuhteista, jotka kokee erittäin epäoikeudenmukaisiksi häntä kohtaan. Ja joo, Havalle on hirveän tärkeä se, että hän lukee paljon. Hän on semmoinen ajatteleva henkilö, niin kuin tosin kaikki ne muutkin tyttäret. Mutta sellaista. Niin, yksi tyttäristä. Terve, mä olen räätäliä näyttelen Motelkam Soil, joka on pikkasen reppana hahmo. Ja tämän Teevien vanhimman tyttären puolisoksi pyrkivä kaveri. Et sitten te ette ole varmaan vielä käynyt katsoa, että kohta selviää, mitä sitten tapahtuu. Mutta reppana rääteli, mikä sitten kasvaa hienosti mieheksi. Tämä musikaalihan on yli 50 vuotta vanha. Minkälaista sitä on esittää ja miten koette, että miten tämä niin kuin tavallaan, onko tässä sellaisia teemoja, jotka vielä tänä päivänäkin puhuttelee katsojaa? No tämähän on ihan hillittömän ajankohtainen aina, että aina on olemassa pakolaisia, aina on olemassa se tilanne, että valtaa pitävät pyrkivät alistamaan vähemmistöjä ja ei se ole miksikään muuttunut, että siinähän on sellainen lähtökohtatilanne myöskin. Ja niin kuin sanoin justiin, niin ei ne vanhemman ja lapsen suhteet, niin ne on ollut aina samanlaisia, että niissä on samat ongelmat. Joo, kyllähän toi pakolaisteema tässä on tosi vahvana ja aina niin kuin tällä hetkellä varsinkin tosi tärkeä. Sitten tietenkin se, mitä tuossa niin kuin, missä sen tekstin ikä näkyy, että tietyt niin kuin sukupuolen, että totta kai siinä on sukupolvien välisestä kuilusta ja aina seuraava sukupolvi on se, joka radikaalisti muuttaa asioita, mutta tuossa niin kuin se sukupuoli ja se miehen valta, niin on valitettavalla tavalla ajankohtainen vieläkin, mutta ei onneksi ihan ehkä tuossa mittakaavassa, että ei olla ihan niin kuin sitten omaisuutta samalla lailla, mitä tuossa tekstissä sieltä pilkahtelee sellaisia asioita, jotka kyllä itsellä särähtää korvaa välillä, niin kuin, mutta se on nimenomaan, koska se on vanha teksti, niin siellä on sitä ja sinänsä kyllä monissa maissa tosi ajankohtainen vieläkin. Ja miksei täälläkin rakenteissa vieläkin näy aika selvästi välillä. Joo, ei mulla ole tähän tän enempää lisättävää, että aika tyhjät. Mutta silleen, että esitys kun esitys, että ei se silleen ole niin kuin näyttelijälle, kun saa prokkiksen eteensä, niin kyllä se tehdään ihan, on se sitten 50 vuotta vanha vai eilen kirjoitettu, niin samalla tavalla sitä lähdetään tekemään. Että se ei silleen vaikuta, mutta hienoa olla mukana tässä. Ja sitten se vielä, että tunteethan ei koskaan vanhene ja kokemukset ja ihmisten väliset suhteet, että tunteet on ajattomia ja niitä tässä kyllä niin kuin voimakkaasti käsitellään. Tai niitä on. Oikeastaan voisin Mikolta nyt kysyä ensimmäisenä tällä kertaa. Eli tässähän on ollut tosi iso työryhmä, 100 ihmistä noin, kaiken kaikkiaan tekemistä. Minkälainen prosessi myös vertaa muihin meidän esitykseni ollut tehdä tällaista? Niin ainahan se, kun on isompi lauma tekemässä yhtä aikaa, niin kyllähän se on niin kuin vaikeampi hallita ja saada se, niin kuin se työrauha siihen. Että, mutta onneksi täällä niin kuin on selkeästi oli voimakas koreografi ohjaajilla näkemykset ja niin kuin kaikki niin kuin tehtiin palaa kerrallaan, niin se oli niin kuin sinänsä helppoa. Ja jokainen niin kuin ammattilainen keskittyy kuitenkin sitten, mutta välillähän se lähtee lapasesta. Vähän niin kuin lasten tarhassa oltaisiin. Ei aina jaksa keskittyä. No ei kyllä. Joo, tällä kertaa niin todella
nimenomaan siis ohjaaja, koreografia ja Mika Paasivaara, joka johtaa tänään myöskin orkesteria ja harjoitutti tämän musiikin, niin kaikki pyrki niin kuin maksimaalisesti saamaan meistä sen irti, mikä meistä on lähtettävissä. Ja mä luulen, että niin kuin liikunnallisesti ja ehkä laulullisestikin moni ylitti itsensä ja ylittää tässä itsensä. Ja se johtuu siitä, että ne oli sinnikkäitä. Ja ne pisti meidät tavallaan semmoiseen asemaan, että en mä saa tota menemään, mutta se meni kuitenkin. Mutta että siinä joutui astumaan ehkä yhden askeleen ylemmäs joka saralla. No tästä oikeastaan, täällä olikin minulla tällainen kysymys, että miten, tiedän, että ainakin Kuju on ollut tekemässä viulunsoittia, niin miten te itse kokisitte, mitä tässä on sellaista erilaista verrattuna aikaisempiin, osaatteko arvioida? No puhtaasti jo musiikki on sillä tavalla erilaista, että keskimäärinhän tämmöinen on Suomessa tehty tällainen musikaali niin korkeintaan 10 soittajan voimin. Eli orkesteri on kuulostanut pieneltä ja se on ollut pieni. Nyt meillä on niin kuin sen verran soittajia, että tämä kuulostaa siltä, millaiseksi se on sävelletty aikanaan. Ja se on jotenkin ainutkertaista ja mä luulen, että ei tämmöistä tapahtumaa nyt ihan äkkiä Suomessa tule, että meillä olisi kaupunginorkesterin kapasiteetti siirtää sitten tämmöiseen tuotantoon. Sitten kysyisin oikeastaan kaikilta tämmöisen, että mikä teidän mielestä tekee viulunsoittaja katolla musiikaalista suositun? Ihan ympäri maatahan tämä, tai maailmaankin jopa. Siinä on tämä, jos itken, jos nauran. On se varmaan se musiikki ehkä itsellä se, joka siinä eniten luulisi, että vaikuttaa. Kyllä mäkin uskon siihen musiikin voimaan ja sitten tarina on mun mielestä vahva. Se on aina hyvä, kun on vahva tarina, niin se kantaa niin kuin nytkin 50 vuotta, kun tämä on pyörinyt. Jorma Uotisesta, Mikko, jo sanoitkin tuossa sanaa sen. Oikeastaan kaikilta kysyn sen verran tuossa, kun itse seurasin sivusta vähän, niin tosiaan Jorma taisi laittaa meidän porukan aika kovasti tekemään töitä. Minkälainen prosessi oli tehdä Jorman kanssa tätä työtä? No henkilökohtaisesti voi sanoa myöskin, että hän osasi olla myös oikeassa kohtaa armollinen. Ihanaa heittäytymistä ja niin kuin toistoja. Et se oli tosi, tosi hyvä, että siihen tuli semmoinen varmuus. Meidän tanssijoitahan se eniten tuolla niin kuin piiskasi henkisesti ja ei sen tähän fyysisesti, mutta tosi paljon niin kuin toistoja ja treenejä. Mutta se oli ihanaa. Jorma on hirveän lämmin ja sydämellinen tyyppi ja häneen on tosi helppo saada yhteys. Ihana, hauska ihminen. Jormassa on loistavaa se, että se saa omalla energisyydellään kaikki niin kuin myös nostaa sitä omaa tasoa ja innostumaan siitä. Vaikka henkilökohtaisesti en ole koskaan tykännyt tanssia, mutta siihen aina joutuu. Mutta kyllä se sitten, kun oppii ne askelet, niin se on mukavaa siinä vaiheessa, mutta se aloittaminen on aina vähän semmoista nihkeämpää. No sitten oikeastaan ihan tuosta perusnäyttelijän valmistautumisesta. Mitä, nyt kun te lähdette tässä tuohon kello 13 alkavaan esitykseen valmistautumaan, niin minkälaisia asioita, mitä sillä tapahtuu nyt sitten seuraavaksi? No mä jollain tavalla kyllä koitan niin kuin tyhjentää pään, ettei mulla olisi mitään valmista, kun mä menen sinne lavalle, vaan että pystyisi elämään sitä tilannetta ja tuottamaan sillä tavalla oikeanlaisia reaktioita siihen, mitä on tapahtunut ja kenen kanssa puhuu ja muuta sellaista. Että totta kai se päivittäinen elämä, se on niin kuin mukana aina, eihän siitä pääse minnekään, mutta että se ei putkahtaisi pintaan. Sieltä tulee vähän semmoisia pop-up-juttuja aina välillä kesken kaiken, että tulee häiritseviä ajatuksia, että niitä jotenkin semmoisen rentouden kautta niin kuin koittaa välttää. Joo, ihan konkreettisesti lähden tuossa 3 minuutin päästä kampaamoon, missä sitten laitetaan toisen värinen tukka päähän. Mutta kyllä itselle on hirveän tärkeää pitää ennen esitystä semmoinen hetki tuolla kellarissa, missä sitten laulan läpi biisejä, avaan ääneen ja on niin kuin ihan silleen rauhassa. Sen jälkeen on myös hirveän kiva kohdata muut ihmiset, mutta on se kuitenkin semmoinen niin kuin hirveän tärkeä muistaa niin kuin hetken keskittyä rauhassa itse ja käydä läpi, että mitä on tulossa ja näin. Ja just toi, että avaa vaan mieleen ja sitten se on mahtavaa aina, kun homma lähtee käyntiin, niin tuntuu siltä, että
ei ikinä tiedä tavallaan, mitä tapahtuu, vaikka kaikki on hirveän tarkkaan suunniteltu, mutta semmoinen seikkailufiilis siinä aina on. Joo, mulla on silleen, että mä oon, aina tulee prokkiksen mukaan, mulla, että mä teen niin kuin tietyllä tavalla, tietyssä järjestyksessä aina kaiken, ja se on mun niin kuin, tavallaan vähän niin kuin pakkokin tehdä, tai sitten mä ajattelin, että jos mä en tee näin, niin sitten jotain sattuu, vaikka ei koskaan ole sattunutkaan, mutta mulla siis joka prokkikseen tulee aina oma, että pitää tietyssä järjestyksessä laittaa mikkiä, pitää laittaa vaatteet ja mennä ja avata ääntä ja venytellä tietyt venytykset. Ja mä oon tosi tarkka. Myös koko esityksen aikana mä menen melko kellon tarkasti, teen samat asiat, vaikka mä tarvii mennä lavalle 20 minuuttia, niin mä teen silti samaa, mitä mä aina teen. Mä oon semmonen siinä mielessä joko, mutta onhan se helpompaa silleen, kun tavallaan ei tarvii miettiä, koska ei tule mitään yllätyksiä, koska aina samassa paikassa samaan aikaan. Me taitetaan Anna päästään nyt tässä vaiheessa pohtuneen Kampaamon puolelle esityksessä näette.